Terve! Me ollaan asentamassa tässä Uponorin lattialämmitysjärjestelmä ja materiaalina tässä on PEX-putki. Ja seuraavaksi ollaan lähdössä tuossa eteistilan lattialämpää vetämään ja me tarvitaan nyt siis tätä PEX-putkea ja sitten tarvitaan tällainen kulma-avustustaivutusvehje, joka me tyrkätään tänne putken päähän paikoilleen. Näin. Jonka jälkeen me työnnetään toi putki tonne paikalleen. Vähän mallaillaan. Katsotaan, että se kulma tulee mahdollisimman lähelle tuota rautaa niin, että se ei nouse valun päälle sitten, kun valu on siinä laitettu. Eli katsotaan vähän kohtaa. Nyt se olisi niinku valttia rallaa siinä. Jonka jälkeen napautetaan toi kiinnikkeet paikalle, jolloin tähän tulee tällainen kulma ja nyt se ei nouse sit tuolta, se ei pakota se putki itsensä valusta läpi. Näin. No niin, ja sehän osuu ihan melkein kohdalleen. Nyt sitten meillä on sitten tällainen muovinen pipletti, joka me tyrkätään tuohon putken päähän. Tämä menee ainoastaan yhdellä suunnalla, eli tätä ei tarvitse nyt lähteä kaivertamaan mistään leveämmäksi eikä mitään, että jos ei se mene, niin kääntäkää toisinpäin. Tyrkätään sitä tuohon päähän. Se on täältä siis toisesta päästä kapeampi, joka estää sitä tai kun tätä lähdetään leventää kohta, niin se ei niinku pakene toi muovinen tuosta päältä pois. Tyrkätään se paikoilleen. Ja sitten meillä on tällainen sähköinen Quick and Easy-laite, joka näitä on myös käsikäyttöinen, niin sitä pitää itse pyörittää, mutta tästä mekaniikka pyörittää tätä automaattisesti. Eli laitetaan tuohon päähän ja sitten vaan ruvetaan painamaan nappia. Ja niin kuin näkyy, niin se pyörii automaattisesti tuossa ja sitten tulee tasainen tuosta levennyksestä, että siihen ei tule sellaisia koloja. Nyt on 10 sekuntia aikaa tyrkätä se tuonne paikoille ja vähän mennä sittenkin oikeeseen. Noin, ja katsotaan vaan, että se on niinku mahdollisimman tarkasti siellä ylhäältä paikoilla ja pidetään paikallaan. Eli tuo laite levittää tätä putkea ja kun tällä putkella on muotomuisti, niin se palautuu samaan muotoon, mistä se on niinku lähtenyt leventyä, jolloin se puristuu pintaa vasten ja muodostaa sitten sellaisen paineen kestävän liitoksen. Järjettömän helppo levittää. Ja näin. Valmis.